Mike Mentzer, yksi kehorakennuksen Golden Eran kovimpia tekijöitä ja kilpaili siinä 70-80-luvulla esimerkiksi Arnoldia vastaan. Mentzer on kehittänyt tämmöisen treenimetodin kuin high intensity training ja se poikkeaa ehkä totutusta sillä, että volyymi on tosi pientä ja intensiteetti on sitten taas tosi korkea. Eli sarjoja tehdään vähän, mutta ne tehdään niin loppuun asti kuin suinkin mahdollista. Ja treenin jälkeen sitä annetaan lihaksille ja koko kropalle ja hermostolle pitkä aika palautuu, jonka jälkeen Mentzerin mukaan tapahtuu sitten tämä kasvu. Tuossa vuodenvaihteessa mulla oli vähän semmoinen fiilis, että tuntui, että oli alkanut hittaa ehkä semmoisen pienen seinän, että tulokset ei enää noussutkaan, vaan kävi kerta toisen jälkeen tekemään ne samat jutut siellä salilla. Vaikka intensiteetti oli korkea, mä tein yleensä 3 sarjaa per liike ja kaikki niistä failureja asti. Ja tuntui, että ehkä sitä palautumisaikaa ei ole sitten kuitenkaan tullut tarpeeksi. Ei tullut hirveästi pidettyä mitään deload-viikkoja siellä välissä, vaan se oli aika semmoista jatkuvaa tykitystä ja se tuntui sitten stoppaavan vähän se kehitys jossain kohtaa. Mä päätinkin nyt tästä vuodenvaihteesta sit lähteä koittamaan tätä Mentzerin metodia ja YouTubesta löytyy tämmönen kanava kuin Heavy Duty College ja se on täynnä näitä Mentzerin treenifilosofiaan perehtyviä videoita ja sinne voi uppoutua vaikka tunneiksi, jos haluaa. Ne on aika koukuttavia ja mielenkiintoisia videoita. Tänään olisi vuoro sekatreeni. Siihen kuuluu rinta ja selkä. Siellä on tulossa pec-dekkiä, vinopenkkiä ja selälle sitten leukaa ja maastavetoa. Luukki on laitettu valmiiksi kuntoon. Mentzer olisi varmaan ylpeä. Eiköhän lähdetä katsoa, miten toi treeni puree. Vai pureeko ollenkaan. Pysähdyin ottaan salesta tämmösen pre-workoutin. Yleensä mä juon vaan kahvia ennen treeniä, mutta nyt on niin iso haippi, että katsotaan pärjäisikö tää oikein huolella. Kippis. Shoutout Sumppu. Mennään takaovesta. No niin. Sitten olisi lämpän aika. Mentzer suosittelee, että se lämpää otettaisiin sillä keho-osa niin sen päivän ns. Isolla liikkeellä, mikä meillä rinnalta tänään tulee olemaan Smith-vinopenkki. Tätä ennen tullaan tekemään pec-deck, josta supersettinä hypätään tähän liikkeeseen. Tästä tullaan tekemään vain 1-13. Mä pyrin tekemään kaiken työn rinnalla, hitaat kontrolloidut toistot. Tää on mun eka kerta nyt tätä ohjelmaa, niin vähän hakuu vielä, että mitä painoa siinä pitäisi laittaa, että päästään siihen haluttuun toistomäärään, mutta mulla on nyt 20 ja 10. Se tuntuu aika kevyeltä. Niin mä heitin siihen sit 15 levyä ja olin silleen, että eiköhän toi pec-deckin jälkeen tosta liikahda. Sitten mä päätin, että mä otan pec-deckissä vielä ihan kevyellä painolla vähän lämpää. Saadaan olkapäät liikkumaan ja vähän verta lihakseen vielä. Koko ajan niin kuin ajatus on siinä mind-muscle connectionissa, että se työ tehdään sillä rinnalla. Se on oleellista tässä menetelmässä, että sitä ei vaan heitellä sitä painoa. Se tuntui hyvältä. Tuntui siltä, että eiköhän nyt olla valmiit hyppäämään ensimmäiseen työsarjaan. Let's fucking go. Mut mieti mitä sanot ennen kuin sä avaat sua. Get the fucking bag niinku mulle sinne kiire. Juusto peräs tulee aina rotat ja hiiret. Jos ei tatu toimi mun pitää flippaa ne tiilet. Siihen lifeen kuuluu nää kytät ja kiiret. All black tracki pää fiilis ku EMO. Rosle 3 kokeilua ens vuoro kata 100k. All blacki mun fitti ne luulee et mä oon EMO. Mut baby mä voi kertoa että mä oon broke mä oon. Joke mä oon. Venä pari kuukautta niitä shitti lähtee lentoon. Ne on eri kerho, ei samanlaisia helnoa. Jengi olla koulu trappa eikä se oo pervoa. Ne toimit anta paska niinku DHL. Koostu pohja 2 tuntia ulos täs liittymällä. Joo mä toimit anta paska niinku DHL. Baby tuo mun money, mun paketit näyttää lähtevänä. Yeah, yeah. F mun vessa Fendi, fuck a Benzi halu Bentley, fuck a friendit halu trendi. Get the bag, brödi ilman mitään vitu keissi. Laita paska paukkuun niinku oisi inti sampu kessi. Ei mun tarvit puhua massi, antaa taulujen puhuu. Tää 2 päivää mun messis osalle toisille suku. Mut ne on koukussa muuhuu, en pysty pitämään lukuu. 15 platinaa mun seinät kun mä sparkkaa mun kuku. Yeah, sparkkaa, tilanne teki must varkaa. Mä haslaan varmaan, kunnes trapista mä karkaa. Ferkku ollaan, tarvit tilipari nollaa. Venaa kokaa, pistä bängäämätä onkaan.
tracki, niin sä tiedät, et se on hot hot, yeah. Tervetuloa Eastside, yeah. Lupaat hoida mun äijät out of the block, yeah. Tervetuloa B-side, yeah. Kun hoppaat tracki, niin sä tiedät, et se on hot hot. Gotta get the money, baby, toi mun money move. Folka 1000 fani, baby, tää jo Hollywood. Tu steppaa mun holle, sä tiedät, et on palapuu. Mut mieti mitä sanot ennen kuin sovat suu. Ja meinaa pysähtyä, mut kyllä puserrettiin nelkkuun. Nelkku sieltä tuli ja todella hyviä toistoja. Tän jälkeen olikin rinta tältä päivää paketissa ja siirryttiin lämpään selkää. Selälle ohjelmassa oli leuanveto ja maastaveto. Nää ei oo supersettinä. Siinä saa huilaa välissä. Mave totta kai täytyy lämpätä. Mä otin eka pelkkää tankoa, sit yhtä levyä, sit tässä vielä parit satkut. Ja tos kun lämpee koko kroppa. Ja tän jälkeen musta tuntuikin, että mä oon valmis vetää leukaa, ei mene liikaa paukut. Katsotaan miten se meni. Täältä me korkotetaan tähti, vaikka me ei saada niitä kiinni. Niitä kun meitä on miljooni, sisällä tän universumi. Minun radalla ympärillä avaruus, roos. Loputan ajattomuus, kun täti sekin lopulta sanoo. Ja se jäi puoleen väliin. 8,5 toistoa, oikein hitaita leukoja, oon kyllä tyytyväinen ja tuntui lätseissä. Sitten onkin kruununjalokivi, 130 kiloa, mä laitoin Maveen kunnianhimoisena. Lähdetään repimään sitä. Let's go! Tähti, täältä me korkotetaan tähti, vaikka me ei saada niitä kiinni. Niitä kun meitä on miljooni. Reeni tehty. Pakko sanoa, että ei kyllä jäänyt ainakaan semmonen olo, että olisi liian vähän tehnyt. Lopussa vielä Mave-feilureen. Piti huolen siitä, että kyllä sen jälkeen oli mies ihan valmis. Mut vitu hyvä fiilis jäi. Innolla odotan seuraavaa treeniä. Sitten kotiin, kattoo jotain syötävää ja fiilistellään eteenpäin. Nyt ollaan kotona. Tässä kävi semmonen yksi pikkujuttu, että mä innostuin tästä videon tekemisestä niin paljon, että ei oikein muistanut syödä. Mä tulin salilta kotiin ja aloin lähettää noita klippejä koneella ja kello on nyt 21.34 ja mä söin tosi yhden banaanin. Pistin kyllä isot puurosetit ja kananmunia tulille. Kyllä huomenna. Onneksi tässä on se hyvä, että tässä on näitä lepopäiviä, niin toivottavasti voi vähän viiveellä syödä. Huomenna mä vedän jotkut isot setit. Mut mietteitä treenistä, niin pakko kyllä sanoa, että tykkäsin tosta tyylistä. Näin yksi treeni vasta tehty, mutta jotenkin kyllä natsas. Pystyy laittamaan sen kaiken fokuksen ja intensiteetin siihen yhteen työsarjaan. Keskittyy just siihen lihakseen, mitä haluaa työstää. Ja
tässä menetelmässä on myös helppo seuraa sitä, niin kuin, että se progressiivinen eteneminen tulee. Että ensi kerralla mä merkkasin nyt ylös ja tästä videoltakin mä näen, että mitä painoja mä oon käyttänyt ja kuinka monta toistoa tullut. Että mielenkiinnolla jään odottaa. Kanssit ei kyllä tuu, jos ei syö, mutta kyllä. Eiköhän se anneta tämän kerran anteeksi. Tuolta tulee nyt hyvät setit, niin kyllä mä tässä ehdin vielä tankkaa. Tämmönen ensimmäinen jakso tästä. Kai tästä jonkunnäköisen sarjan sitten voisi tehdä, että jengi pääsee seuraamaan, miten toi homma toimii. Tai toimiiko ollenkaan. Mut kyllä mun mielestä Mike on niin vakuuttava äijä, että mä haluan uskoa, että se toimii. Nyt hyvää yötä. Mä jään kotiin kasvamaan, lepäämään, palautumaan. Nähdään jollain seuraavalla videolla. Toivon mukaan. Peace.